kuin 8. Kato, kun mä lasken. 1, 2, 4, 7, 8. Ai jaha. Anteeksi vaan, mut mihinköhän unohtu karit 3, 5 ja 6? Ei siinä oo semmosia enää. Kui niin ei oo? No mä oon syöty ne jo. Nyt on 8 karkkia tähteellä. Tajut sä hetken, että jos mä oon syöty 3 karkkia, niin me ollaan syöty karkit 1, 2 ja 3, eikä 3, 5 ja 6. Ei kyllä, kaikki on oikeassa, hei. Kato, ei sitä tietä, missä järjestyksessä karkit on syöty. Kato, isi on itse voinut syötä jo kaikki alkunumerot, niin et siinä voi olla vaikka 15 karkkia, hei. No ei oo kyllä jätkin siis mitään haju numeroista. Eihän me nyt voida niitä siis sekaisin syödä. Voipa! Niin voikin, kato, ei niissä karkeissa mitään numeroja oo. Vai niin, jätkät? Niin, et siinä voi olla vaikka 100 karkkia. Niin, siinä voipa olla vaikka 100 biljoonaa karkkia. Eihän me tiedetä, paljonko isi on syönyt.